Tasan pannukakkuja, ei kysyttävää. Ei! Isoäiti, herää! Meidän täytyy tehdä pannukakkuja! Osaan tehdä sen. Isoäiti ja kokki vaivasivat taikinan niin nopeasti, ettei kukaan edes huomannut sitä. Ja nyt on hienoja pannukakkuja. Se näyttää herkulliselta, mutta voin tehdä paremmin. Lisään taikinaan vähän elintarvikeväriä. Siitä tulee eri värisiä. Vau! Andy päätti ilahduttaa vauvaa jollakin epätavallisella. Katso, kuinka kirkkaan värinen taikina hänellä on. Siitä tulee erittäin maukasta ja kaunista. Voi, oletpa sotkuinen, Andy. Ja yleensä letut ovat parhaimmillaan vaahterasiirapin ja palavoita kanssa. Tämä on yksinkertainen vuosien saatossa todistettu resepti. Pannukakut vaahterasiirapilla. Tämä ei yllätä ketään. Tässä annos pannukakkuja ammattilaiselta. Tarvitsen siihen kananmuna. Tätä reseptiä kutsutaan uppomunaksi. On tarpeen kiehauttaa vesi kattilassa ja rikkoa muna suoraan veteen. Ja samalla kun se kypsyy, otan kinkkusiivuja ja vihreitä lehtiä ja asettelen ne kauniisti pannukakkujen väliin. On aika vauvan arvostaa haasteen osallistujien ponnisteluja. Ensin Andyltä. Ne ovat yksinkertaisesti herkullisia, erityisesti vaahtokarkkien kanssa. Ja nyt maistetaan mummon pannukakkuja. Ne näyttävät melko yksinkertaisilta, mutta ovat erittäin maukkaita. Ja kokin pannukakut näyttävät epätavallisilta, mutta uppomunan raaka keltuainen on ällöttävä. Vauva ei arvostanut sitä. Ja voitto menee Andylle. Joo! Minä voitin! Anna, kun korjaan sen sinulle. Älä koske siihen, mummo. Huomio kaikki. Vauva haluaa mehukkaan pihvin. Asia selvä. Isoäiti osaa tehdä sen. Oletko varma? Joo. Olen kunnossa. Siinä se. Otamme sen ja paistamme sen. Ei mitään monimutkaista. Kuinka voit paistaa ilman öljyä? Sinun täytyy voidella grillipannu huolellisesti. Joo, aion lisätä myös öljyä. Oi Andy, älä lisää niin paljon öljyä. Ja totta kai sinun pitäisi laittaa öljyä pannulle. Nyt heitämme palan lihaa pannulle ja paistamme sen. Vau! Vaikuttunut. Ehdottomasti. Osaan tehdä sen myös. Tietenkin, Andy. Tärkeintä on, et osu ohi paistinpannusta. En minä osunut ohi. Nuori mies, katso ja opi. Muuten, minun pihvini on melkein valmis. Nyt voit myös lisätä hieman suolaa. Hieno heitto. Jopas jotakin. Mummo, katso. Aion antaa sinulle kyydin nyt. Katso, olen kuin oikea kokki. Ei! Voi ei! Se putosi lattialle. Kyllä. Ja siihen kerääntyi hiuksia ja likaa, ja se on myös raaka ja kypsentämätön. Ehkä hän ei huomaa. Voi luoja. Et voi tarjoilla sellaista annosta. En tiedä mitä tehdä. Kaadan lisää ketsuppia. Se peittää kaikki virheet. Siinä se. Tuoksuu hyvältä. Voi kiitos, Mia. Pihvini on todella kaunis. Vielä tarvitsee lisätä oksia ja rosmariinia koristeeksi. Ja siinäkö on kaikki koristelusi, isoäiti? Tiedän jotain parempaa. Mia tietää kuuluisan kultaisen pihvin salaisuuden. Se on oikea kultainen pihvi, kuten kalleimmassa ravintolassa. Liha tulisi leikata terävällä veitsellä, jotta pihvin ulkonäkö ei pilaantuisi. Mahtavaa! Ai niinkö? En tiennytkään sitä. Valmista. Nyt voit tarjota sen. Lopuksi voit maistaa ruokia. Ketsuppilihan kerran ei herätä vauvan ruokahalua. Katso nyt sitä. Näkyvissä on hiukset ja likaa. Entä se kultainen pihvi? Mahtaakohan vauva maistaa sitä? Se vaikuttaa herkulliselta, mutta ei vaikuttavalta. Isoäidin pihvi tuoksuu herkulliselta ja ennen kaikkea vauva piti siitä. Yksinkertainen ja ilman krumeluureja, mutta mikä maku? Isoäidin pihvi vie epäilemättä ensimmäisen sijan. Voitin! Hurraa! On aika syödä jälkiruokaa. Ja vauva haluaa syödä jäätelöä. Voi, minä tiedän reseptit. Friteerattu jäätelö. Voiko isoäiti tehdä jäätelöä? Ei mitään monimutkaista. Joten mitä reseptiin kuuluu? Sinun täytyy pilkkoa se pieniksi paloiksi. Selvä. Kuinka kaunista! Nyt aion pilkkoa sen myös paloiksi. Helppoa kuin piirakka. Tykkään pilkkoa jäätelöä. Voi varo veitsiäsi, nuori mies. Äläkä heittele ruokaa keittiössä. Voi! Innostuin liikaa. Anteeksi, mummo. Sitä tapahtuu, kun amatöörit ryhtyvät töihin.
Sillä välin olen jo valmistanut kaiken. Jäljellä on vain viimeistellä annoskauniilla tarjoilulla. Voi! Kaikki onnistui täydellisesti. Koristelen jäätelön sitruunankuorella. Hapokas sitruuna yhdistyy täydellisesti jäätelön makeuteen. Muutamia mintunlehtiä ja hieman kuivajään savua. Näin jäätelöä tarjoillaan hienoimmissa ravintoloissa. Katso vain tätä. Uskomaton. Isoäiti valmisteli myös kaiken. Leikkaa ja kierrä. Ei se oikein suju. Jäätelö on jumissa. No niin, laitetaan vain vähän suklaakastiketta päälle. Se on hauskaa! Olen melkein valmis myös. Ei mitään monimutkaista. Nyt laitan sen kulhoon ja koristelen kermavaahdolla. Rakastan sitä. Minulla on paljon enemmän vauvalle. Ja nyt ripottelen sateenkaariskitlejä, sokeripillillä kauneutta ja Oreo-keksejä. Isoäiti, annatko Ole minun? hyvä. Voi, kiitos. Okei. Nyt kaadan suklaakastiketta. Voi, niin paljon sokeria. Ai, että. Katsotaanpa mitä vauva ajattelee. Veljeni värikäs jäätelö näyttää uskomattoman kauniilta, mutta kokin upea esillepano kiinnosti vauvaa enemmän. Aika maistaa. Sitruunan kuori on liian hapanta. Jäätelöviipaleet ja suklaasiirappi eivät näytä houkuttelevilta, mutta maistuvat ihan tavallisilta. Viimein on aika maistaa veljen tekemää jäätelöä. Kermavaahtoa, sokeripillejä ja skitleskarkkeja. Uskomattoman herkullinen yhdistelmä. Ja voittaja on veli. Joo, tiesin sen. Isoäiti, anna minun halata sinua. Kaikki keskittykää. Jatkamme kulinaarista kaksintaistelua. Seuraava pyyntö on croissant. Ranskalaiset todella tykkäävät syödä croissantia kahvin kanssa aamiaiseksi. Voi isoäiti, oletko kotoisin Ranskasta? Osaatko tehdä croissantteja? Isoäiti tietää kaiken. Ne voidaan laittaa uuniin ja odotetaan niiden valmistumista. Minäkin osaan tehdä sen. Hetki vain ja leivotaan. Hyvin tehty, poika. En hyväksy pakastetaikinaa. Se ei ole niin vaikeaa valmistaa itse. Muuten, kokkimme Mia on työskennellyt Pariisin parhaissa ravintoloissa ja tuntee vanhimman croissanttireseptin. Reseptin mukaan ruuat valmistettiin itse Ranskan kuningas Ludwigille, siksi lapsi odottaa todellista kuninkaallista jälkiruokaa. Ja veli ja isoäiti katsovat kokin toimia hämmästyneinä. Kuinka taitavasti hän vaivasi taikinaa, levitti sen kerroksiksi ja käänsi sen. Mikä taito. Jäljellä on vain asettaa se uuniin ja odottaa. En pysty kokkaamaan niin hienosti, mutta lisään nutellaa croissanteihini. Voi, suosikki suklaapähkinätahnaani. Herkullista. Millaiset käytöstavat? On aika saada heidän croissanttinsa. Kuinka ihania ja rusottavia. Andy, Mitä? Oot liekeissä? Voi ei! Ei sitä! Veli innostui nutellasta ja hänen croissantinsa paloivat. Kyllä, suklaalevite on todella herkullista. Älä huoli, hyvin menee. Joo, croissantit ovat paistettuja. On aika aloittaa tarjoilu. Tarvitsen viillon ja voit kaataa valmiin kerman. Minä lisään mansikoita ja koristelen annoksen tomusokerilla päälle. Kas näin. Kaikki on valmista. Nyt voimme maistaa sitä. Veljen palaneet croissantit näyttävät kauheilta. Joo, niitä ei kannata kokeilla. Oh, mikä tuoksu! Isoäidin croissantit ovat herkullisia, makeita ja niin ihania. Vauvamme todella piti niistä. Pyhä jysäys. vau. Mansikoita. Makeaa kermaa ja herkullista taikinaa, joka on tehty kuninkaallisen reseptin mukaan. Ilman epäilystäkään kokin croissantit saavat ensimmäisen sijan. Tiesin, että tiesit sen. No, mitä mielenkiintoisia herkkuja teillä on? Kuka haluaa aloittaa syömiseen? Julie? Mennään. Sain kumilääkkeen. Kokeillaan sitä. Voi, ne ovat niin happamia. Olen ihan solmussa, mutta ne ovat herkullisia. Haluan lisää. Oi namia ja todella happamia. Voi, Julie, olet niin hauska. Nyt on sinun vuorosi, Britney. Hyvä on. Sain mansikkamilkistä. Se on suosikkimansikkamakuinen keksini. Kokeillaanpa sitä. Kyllä. Voi kyllä, aion niellä kieleni. Se on niin hyvää. Voisitko jakaa? Ei, se on vain minun. Voi, se on niin hyvää.
Mitä jos kastan sen mansikkasiirappiin? Tai laitan sen päälle oikeastaan? Vau, kokeillaan. Rakastan sitä. Vau, se vain parani paljon. Haluan lisää. Miten saat kaiken tuon mahtumaan sisääsi? Se on salaisuus. Voi ei, se on loppu. Alex, voit juoda koksi. Hienoa. Rakastan Coca-Colaa. Mielestäni musta väri tekee siitä hyvin brutaalin. Ai niin. Anteeksi, tytöt. Siinä se. Ja minulla on pilli. Tehdään tämä. Olen väsynyt. Mitä? Tämän tukiryhmän kanssa voin juosta ympäri maailmaa kokiksen kanssa. Ja jotain on vialla vatsassani oikeastaan. Voi, minulla on huono olo. Oho. Alex, lopeta! Sinä puhallat tytöt pois. Tytöt, ottakaa tuolit, se saattaa auttaa. No, minulle opetettiin, että sitä ei voi pidätellä. Mitä korvilleni tapahtui? Muuttuivatko ne mustiksi? Britney, korvasi ovat pinkit ja Julian muuttuivat sinisiksi. No, luulen, että se johtuu ruuasta. Wow, siinä on paljon herkkuja. Britney, sinulla on vaaleanpunaisia vaahtokarkkeja. Alexilla on kokonainen suklaapatukka ja Julialle tuli nallekarkkeja. Se on niin iso, mutta miltä se maistuu? Tämä on mahtavaa. Haluatko kokeilla? Ei todellakaan. Se on minun ja se on maukkain. Aloitetaan päästä. Sininen ruoka on mahtavaa. Oi kyllä, se on herkullista. Ja jatketaan. Marmeladi on niin hyvä. Se hytkyy niin mukavasti. Hei! No, kuka on seuraava? No, minä haluan olla seuraava. Minulla on jättimäinen suklaapatukka, mutta mitä sen sisällä on? Oi, siellä on paljon pieniä suklaapatukoita sisällä. Okei, tämä on vain minulle, joten älkää toivoko liikoja. Nam! Oi, joo, anteeksi tytöt, suklaa on mennyt päähäni. En näe mitään muuta kuin suklaata. Ai niin, yksi toisensa jälkeen. Hyvin menee. Ja viimeinen, Britney, nyt on sinun vuorosi. Täytyy saada mahdollisimman monta suuhuni. Kerro kommenteissa, kuinka monta vaahtokarkkia laitoin suuhuni. Oi, joo, hei, onko se ohi? No, mitä mieltä olette minusta? En voi nauraa. Väsyn pureskeluun. Tämä ei toimi. Mitä teen? Autan sinua siinä. Kokeillaan näin. Onko parempi? Se on hyvä! No? Ystävä. Ole hyvä, mutta yritä olla joutumatta enää ongelmiin. Oi! Mikä tuon? Hei! Hyvänen aika! Huuleni muuttuvat pinkeiksi. Muuttuivatko sinun huulesi myös värillisiksi? Voi, katsokaa Alexia. Te liikutte hyvin, mutta teidän täytyy syödä. Uusia ruokia on täällä. Vau, niin paljon herkullisia herkkuja. Julia sai takis. Alex sai jättimäisen suklaamuffinin. Ja Brittany, mitä siellä on? Jättimäinen Oreo ja se on pinkki. Mahtavaa! Se on painava. Kokeillaan sitä. Miten puren sinua? Se on vähän vaikeaa. Mitä minun pitäisi tehdä? Aivan. Harrastin ennen karatea, joten opitaanpa vanhoja taitoja. No, minun ei tarvitse oppia sitä. Minä osaan sen. Ja aloitetaan ja potkaistaan Oreon takapuolta. Valmis. Se on parempi. Parempi olla sotkematta Britannin kanssa. Kiitos, ystävät. No, pieni Brittany on palannut. Voi, se on niin hyvä. Teillä ei ole aavistustakaan. Oi niin! Saanko? Haluan todella kokeilla noita sinisiä takissipsejä. Ne ovat niin hyviä. Oho, haluan lisää. Kaverit, kaikkien pitäisi kokeilla niitä elämänsä aikana. Eivätkö? Ovatko ne tulisia? Vau!
Voi hyvänen aika! Sisukseni ovat tulessa! Olen muuttunut tulta syökseväksi lohikäärmeeksi. Auttakaa minua! Minulla on idea. Minulla on ämpäri vettä. Julie, pelastan sinut. No, miltä se tuntuu? Voi, kiitos paljon. No, siirry cupcakeesi. Oi, odotin tätä todella innolla. Rakastan suklaamuffineja. Kerma on uskomatonta. Julie, miksi emme jekuttaisi häntä? Olen kanssasi. Jokin kertoo minulle, että Alex ei tule olemaan iloinen, mutta se on hauskaa. Hyvä on, anna hänen mennä. Alex kasvosi on muuttunut mustaksi myös. Mutta se on vain kermaa. Ja se maistuu oikeesti hyvältä. Otin kaiken kasvoiltani ja söin sen. Upeaa! Olen taas komea, tytöt. Oi, jokin on vialla. Niskani. Entä teillä? Voi ei, huonoja uutisia. Te olette myös muuttaneet väriä. Mitä seuraavaksi meille tapahtuu? Alexilla on mustia nuudeleita, Brittanylla on vaaleanpunainen, makea pizza, Juliella on pannukakkuja. Mahtavaa! Alex haluaa aloittaa. Minulla on odottamassa herkullisia mustia nuudeleita. Tulee todella nälkä. Ja kokeillaanpa. Aion syödä ikuisesti näillä syömäpuikoilla. Tehdään se käsin. Se on paljon parempi. Voi, kyllä. Olen ihan valmis ja todella täynnä. Kuka haluaa mennä seuraavaksi? Julie? Okei, ei ongelmaa. Haluan aloittaa mustikoilla. Upeaa. Ja nyt kokeillaan pannukakkua. Herkullista. Ja loput. Ehkä minun pitäisi pelotella kavereita. Ja Niin mitä? olen pannukakkumonsteri. Pelottaako? Okei, jatkan syömistä. 1 pannukakku lisää. Ja älkäämme unohtako mustikoita. Nyt on sinun vuorosi, Brittany. Ihanko totta? Mahtavaa! Haluan syödä pizzani uudella siistillä tavalla. Näin sen TikTokissa. Leikkaat sen kuin käärme ja kokeillaan sitä pian. Voi hyvänen aika, se on uskomatonta. Mahtavaa! Voi, mikä hätänä? Näyttää siltä, että on taas värikierros. Hei, teidän kasvot, ne ovat täysin värjäytyneet. Ja Brittany myös, hyvänen aika. Voi, minne te menitte? Ai, siellähän sinä olet. Meidän täytyy keksiä tapa parantaa. Tuolla on isoäiti. Oi, miksi te olette stressaantuneita? Onko nyt Halloween? Ei. Aion pelastaa teidät. Minulla on täällä lääkettä. Tässä on parannuskeino jokaiselle teistä. Tässä 1 pilleri jokaiselle. Laittakaa suuhunne ja se toimii. Julie, Alex ja Brittany, miten voitte? Parempi! Isoäiti, teit taikoja. Sait kaverit takaisin. Paras mummo Mitä? Minulla on pieni ämpäri skitlejä. Se on niin vähän. Ja siellä on vain 1 skitle. Entä loput? Enemmän? Kiitos. Joo, minulla on keskimääräinen koko. Tämä ämpäri skitlejä on ehdottomasti tarpeeksi minulle. Hei, katso tuota. Vau, olen niin onnekas. En ole koskaan ennen nähnyt näin suurta määrää skitlesia. Tytöt? No, luulisin, että Brittany aloittaa. Okei, kokeillaanpa. Kuinka voisin syödä sen mielenkiintoisemmin? Idea. Istutaan skitlesit. Kyllä, multaan. Istutetaan karkit ja haudataan ne. Odotetaan vähän ja nyt puu kasvaa. Vau, katso tuota. Skittles-puu. Mitä? Onko se oikeaa? Oi, kyllä. Mieluummin maistaisin karkkeja. Ne ovat niin suuria. Voi kyllä. Anna kun kokeilen. Mahtavaa. Niin herkullista. Rakastan sitä. Haluan kokeilla sitä myös. Hei, se ei ole sinun. Se on minun. Joo. Keksin parhaan idean ikinä. Niin hyvää. Voi ei. Mutta haluan kokeilla myös. No niin, se on ohi. Mikä huulissasi on vikana? Mitä? Ne ovat värikkäitä. Katso tuota. Niin söpöä. Odota, miksi se hävisi? Hyvä on. Olen valmis. Sinun vuorosi.
Kiitos. Aion syödä sen. Kaadan sen suoraan pöydälle ja lajittelen sen värin mukaan. Mahtavaa. Nyt otan putkeni ja syön kaiken kerralla. Pinkki on valmis. Mahtavaa. Wow! Hehkon! Olen nyt pinkki. Siistiä. Okei, kokeillaan. Kyllä. Kokeillaan sinistä väriä. Kyllä. Okei. Vau. Muutuin siniseksi. Siisti tyyli. Mikä tulee seuraavaksi? Vau. Olet vaihtanut väriä uudelleen ja uudelleen. Viimeinen. Ja olen vihreä. Siistiä. Odota. Nicole, ensin sinun täytyy tilata kanavamme, jotta et jää paitsi yhdestäkään videosta. Tykkää siitä ja älä unohda kelloa. Nicole, voit kokeilla sitä nyt. Okei, hienoa. Kokeillaanpa. Minulla on sittenkin vielä karkkeja. Ole kiltti. Hei, Nicole, voitko jakaa ole kiltti? Ei missään nimessä. Huijasin sinua. Ne ovat kaikki minun. Koko ämpärillinen näitä taikaskitleseitä on minun. En voi lopettaa syömistä. Se on niin hyvää. Odota mitä? Loppuiko se? Wow! Olenko nyt Pelle? Se on huvittavaa. Ei, se ei ole ollenkaan. En halua olla Pelle. Vau, se on sokerikeksi, jossa on sydän ja mukana on neula, jotta sydämen voi leikata irti. Britannin keksit ovat vielä isompia ja neliönmuotoisia. Mielenkiintoista, ja tällä kertaa Nicolen osuus on valtava. Taas, tämä keksi on isompi kuin pääsi. Kaikki ovat varmasti järkyttyneitä, mutta aloitetaan Monikasta. Se on loistava idea. Pikemminkin kokeile sitä. Mitä? Otetaanpa neula. Oi, se on niin terävä. Okei, se sopii. Yritetään leikata sydän irti. Minä osaan tehdä sen. Ai, kyllä. Ja mitä minulle tapahtuu, jos en osaa? Voi ei. Rikkoin sen. Kakku kasvoille on epistä. Monika, miten voit? Nyt ymmärrämme, mitä tapahtuu, jos et onnistu ja rikot keksin. Onko se minun vuoroni? Okei. Kokeillaan. Minulla on yksi niksi. Kyllä. Rikokeksi. Joo. Aion tehdä niin, että se kastuu ja ohenee. Voi ei. Se meni rikki. Tällä kertaa Britanille on valmistettu iso lasillinen munia. Se on voimakas. Okei. Tässä on 2 pyyhettä siivoamiseen. Älä huolehdi. Ole hyvä. Vain Nicole on jäljellä. Tule. Sinun pitäisi pystyä siihen. Okei. Minulla on niin suuri keksi ja on parempi käyttää sahanterää neulan sijaan. Saan sen valmiiksi nopeammin. Pystyn siihen. Okei, vähän vielä ja se on valmis. Minulla on keksini. Vau. Anna minun syödä se, niin sinäkin saat rangaistuksesi. Mitä? Miksi? Miksi tekisit niin? Se on virhe. Ei tarvitse. Ole kiltti. Voi ei! Nicole kastui vaaleanpunaiseen maaliin. Voi ei! Tässä sinulle, Nicole. Sinullakin on pyyhe. Se ei ollut yhtään hauskaa. Vau, onpa pieni fantapullo. Makeaa! Vau, entä sinä, Brittany? Voi, ja mulla on keskikokoinen pullo Nerdsin hyytelöä. Tykkään siitä tosi paljon. Odota, mitä? Voi, tässä on voitto. Minulla on valtava kupla Hubba Bubba makuista hyytelöä. Kuinka mahtavaa. Anna kun kokeilen sitä. Ei, odota. Minun vuoroni ensin. Anna kun avaan pullon. Puristetaan meidän hyytelöt ulos. Vau, se näyttää herkulliselta. Vau, kokeillaan sitä. Nam. Se maistuu Fantalta. Nicole haluaa kokeilla sitä niin kovasti, ettei hän voi odottaa enää. Tytöt, meidän on kiirehdittävä tai Nicole alkaa syödä hyytelöään. Hups, Monika, vau, mikä se oli. Kukaan ei odottanut tuollaista sinulta. Brittany, nyt on sinun vuorosi. Okei, kokeillaan. Minulla on Nerds-hyytelöä ja karkkia täällä. Purista se ulos. Kuinka siistiä. Herkullista. Monika, oliko sinulla syy häiritä minua syömisessä? Ole kiltti. Ei todellakaan. En aio jakaa sitä kanssasi. Odota, olen muuttanut mieleni. Ole hyvä. Ei, en anna sitä sinulle.
Sinä ostit sen. Minä huijasin sinua. Monika muistaa sen varmasti. Ja minulla on idea. Aion tehdä itselleni voileivän. Purista hyytelöleivälle. Mahtavaa. Mahtavaa! Nyt otetaan vähän mansikkasiirappia. Kaadetaan se suoraan sen päälle. Mahtavaa! Nyt aion lisätä hieman nomparelleja koristeeksi ja maun vuoksi. Voi mikä kaunis voileipä minulla on. Pidätkö siitä? Voi, Monika on yhä loukkaantunut. Ei haittaa. Syön sen kaiken itse. Maistanpa. Herkullista. Niams. Niin hyvää. Rakastan sitä. Koska Brittany jo viimeistelee voileipänsä, makea voileipä oli ehdottomasti herkullinen. On Nicolen vuoro. Kokeile pian. Olemme odottaneet tätä niin kauan. Mahtavaa. Kokeillaan. En saa sitä ulos. No, oho, anteeksi. Pullo on liian iso. Se on vaikeaa. Rasitin itseäni liikaa. Miksei se tule ulos? Osa siitä kaatuu. Se on hyvä. Anna, teen sinulle vähän hierontaa. Joo, mahtavaa. Ja nyt päällä. Hei Nicole, ole varovainen. Päätäni huimaa, mutta hyytelöni on ulkona. Mahtavaa. Se on niin kaunis. Annas kun kokeilen. Vau. Viimein. Nami. Se on niin herkullista. Aion syödä sen kokonaan. Odota, mitä? Käteni, ne tarttuvat hyytelöön. Se on ihan hyvä. Voimme kokeilla hyytelöämme nyt. Vau, tämä on pieni paketti Sharpes-sipsejä. Se tulee olemaan tulinen. Brittanylla on keskikokoinen paketti. Pelottavaa. Mutta Monikalla oli huonoin onni kaikista. Hänellä on valtava paketti. Katsokaa sitä. Mutta Nicole haluaa aloittaa ensin pienellä paketillaan, joten annetaan hänen yrittää. Olen varma, ettei se ole mitään kauheaa. Et voi pelotella minua tulella. Yritetään saada se. Voi mikä vauva. Kestän sen. Kokeillaan. Minusta tuntuu jo siltä, että kaikki palaa sisälläni. Wow. Mikä se oli? Kieleni on palannut. Tiedän mikä auttaa sinua. Minttussuihke. Ole hyvä, Nicole. Kiitos. Voi. Paljon parempi. Niin raikasta. Tule. Nyt on sinun vuorosi, Brittany. Okei. Olen niin peloissani. En vain halua, että se palaa terävyydeltään. Katsotaan, minkä kokoisia sipsejä sain. Vau, se on iso. Se on myös pelottavan punainen väri. Okei, kokeillaan. Voi ei, en pysty. Brittany, rauhoitu. Ole rohkea. Mitään kamalaa ei tule tapahtumaan. Voi ei. Sinä punastut aivan kokonaan. Rauhoitu, pelko menee pian ohi. Mutta sinun pitää syödä se kaikki. Tule, kerran ja unohdat kaiken. Okei, teen sen nopeasti. Voi ei, ei, odota. Olen liekeissä. Auta minua, ole kiltti. Voi ei. Mitä minun pitäisi tehdä? Idea. Kaadan vettä Brittanin päälle. Sen pitäisi auttaa. Brittany voi varmasti paremmin. Monika, olet pelastaja. Mutta en halua pahoittaa mieltäsi. Nyt on sinun vuorosi. Ole hyvä, Monika. Avaa se ja kokeile. Ei taas. Toivoin, että kaikki unohtaisivat. Okei. Kokeillaan. Se on valtava. Aiotteko todella tukea minua? No, se on eri asia. Voin hoitaa tämän teidän avullanne. Minä pystyn siihen. Annan kokeilla vähän. Voi ei. Kaikki kiehuu sisällä. Tule nyt, Monika. Sinä pystyt siihen. Ystäviensä tuki on antanut Monikalle enemmän voimaa ja itseluottamusta. Hän voi ehdottomasti selviytyä siitä. Kannustetaan Monikaa kommenteissa. Ei ole paljon aikaa jäljellä. Olemme jo loppusuoralla. Kyllä, hän on lopettamassa ja voi ei. Monika. Tiedän kuinka auttaa sinua. Minulla on tämä iso vesiastia. Tule. Kiitos paljon. Voi, minä olen niin paljon. Mikä se on? Söinkö kalan? Oliko se akvaario? Voi, olen kuitenkin ihan kunnossa. Oletpa söpö. Hei. Tällä on. Nyt opettaja kertoo teille kaiken. Hei! Etkö ymmärtänyt? Ensimmäinen palkinto on Barbie-nukke. No, mikä hieno palkinto! Aloitetaan! Katsotaanpa. Millä aiot piirtää? Okei,
laitetaan ajastin. Aloita. En malta odottaa nähdäkseni, mitä siellä on. Vain kynä? Okei, mitä Emmalla on? Vau, ja minulla on kokonainen värikiilto. Aion voittaa. Ei. Minä otan Barbien. Voi ei! Siveltimeni on nyt roskissa. En voi käyttää sitä. Minun täytyy keksiä jotain. Aivan! Minulla on sormet. Käytän niitä luodakseni täydellisen taiteeni. Katso, se on kirkas ja kaunis. Mitä voisin lisätä? Hei, mitä juuri niin? Joo! Kuinka vaikeeta on piirtää lyijykynällä? Ei. Hei, se on rikki. Se tarvitsee teroitusta. Ei, mitä? Mitä? Okei, yritetään uudelleen. Voi, Charles on niin söpö. Hän antoi minulle nipunpunaisia kukkia. Voi! Näin unta! Missä on kynäni? Vau, odota hetki. Jämät voi käyttää mekkona. No niin, olen valmis. Mitä? Aika on loppumassa? Voi ei. Minulla on alle minuutti aikaa viimeistellä piirrokseni. Joten laitetaan turbovauhti päälle. Okei. Pää, vartalo, hiukset ja... Toivottavasti onnistuin. No niin, näyttäkää piirustuksenne, nuoret neidit. Emma, mikä tää sotku on? Näin pienet lapset piirtävät päiväkodissa. Mikä tää on, Mary? Katsotaanpa. Oi bravo! Se on kaunis ja omaperäinen. Voitto on sinun. Ota Barbie-nukkesi. Ai niin, minulla on Barbie. Hän on niin kaunis, aivan kuten minä. Oi, tule tänne! En anna sinua kenellekään! Voi, hän on upea! Emma, ota likaiset kätesi pois Barbieni. Minulla on kakka sinulle. Mitä? Sinä ostit sen. Itse asiassa minulla on koira sinulle. Katso tätä söpöläistä. Kaverit, vain paras koira saa koiran ja aika alkaa nyt. Ja millä aion piirtää tällä kertaa? Mitä? Ai, värikynät! Siinäkö se? Toivon, että minulla olisi jotain siistiä. Vau, tussit! Siinä se on. Sisäinen taiteilijani tulee esiin. Aion piirtää parhaan koiran ikinä. Aloitetaan alhaalta. Ei, en pidä siitä. Teen sen uudelleen. Voi, se on harmi, en pidä mistään. Ei voi, Emma, anteeksi. Luova prosessi on vaikea. Oi, odota. Voin piirtää ympyrän käteni ympärille ja siitä tulee koiran naama. Mahtavaa! Mitä? Hei, Emma, älä kurki. Piirrä värikynäläsi. No, minä teen sen, ja teen sen paremmin kuin kukaan teistä. Minulla on loistava idea. Aion murtaa värikynät käsissäni muruiksi ja noin. Siinä se on paperilla. Aion pyyhkiä piirustuksesi hetkessä. Saat jotain nenäsi alle. Mary, ei. Aika on loppu. Näytä työsi. Vau, Mary, tuo on kaunis koira. Entä Emma, siinä se. Saat FN ja Mary saa kauniin koiran. Voi, olen niin häpeissäni. No niin, pikkutyttö, mene uuteen kotiisi. Voi, rakastan tätä. Aion nimetä koiran Lilyksi. Niin kaunis ja pehmeä. Tässä, ota se. Hei! Voi ei, olen niin pahoillani. No niin, tässä on uusi palkintosi, Nintendo Switch. Luulen, että pidät siitä. No, aika on käynnissä. Katsotaanpa, mitä minulla on siellä. Hei, Mary. Voi, minulla on muovailuvahaa. Siistiä. Ja mitä minulla on? Jonkinlainen muinainen käsi. Au, se on terävä. Voi, mä tiedän. Minun täytyy raaputtaa paperia. Erityistä tyhjää paperia. Voin tehdä sen helposti. Mitä? Teen sen paitsi nopeammin, myös paremmin. Ei, no, minun täytyy kaulita tuo pala, mutta minulla on parempi idea. Mitä? En tehnyt mitään, rehellisesti.
Se on tyhjä. Okei, olin vain janoinen. Pieni virkistys ei ole koskaan huono asia. Tässä mennään. Puhelin, tai pikemminkin kotelo. Laitan kaikki tarvittavat muovailuvahanpalat tänne ja rullaan sen auki. Ja sitten minun täytyy lisätä yksityiskohtia nappien muodossa. Valmis! Joo, otan sen pois kotelosta ja voin lunastaa palkinnon. Oi, olen valmis. Miltä se näyttää? Yrittäminen on hyvä, mutta se ei riittänyt. Emma, vau, se on aivan kuin oikea. Palkinto menee varmasti Emmalle. Hyvin tehty, oi, en edes halua luopua siitä. Kiitos paljon, opettaja. Tämä on elämäni paras palkinto. Ole hyvä. Haluatko pelata yhdessä? Tule, tässä. Tämä on sinulle ja tämä on minulle. Pelataan. Minä voitan. Tytöt, sain tän valmiiksi. Tää on teidän uusi palkintonne. Aika on käynnissä, joten pitäkää kiirettä. Mitä aion käyttää? Se on vesiruisku helmillä. Emma, sinun täytyy piristyä. Hei, lopeta. Tytöt, olen kyllästynyt temppuihinne. Anteeksi. Okei, minun on parempi avata omani. Vau, ne ovat maaleja. Oikea taiteilijan setti. No, voin jo aloittaa. Valitsen keltaiset pallot. Ne edustavat tarkasti tikkarin väriä. Nyt, valkoiset. Tämä sujuu hyvin. Okei, alan päästä taiteilijan rooliin, joten mennään. Ei sujukaan niin hyvin. No, siirryn suunnitelmaan B. Meidän maalia. Purkkani, tuolla se on. Joo, pureskellaan sitä vähän, jotta se venyy. Ällöttävä. Piirrokseni onnistuu kuitenkin paremmin kuin sinun. Olen jo puhaltanut kuplan. Hienoa. Kastan sen maaliin, nyt paperille. Täydellinen tasainen ympyrä on valmis. Vau, se on mahtavaa. Mary, älä edes haaveile tikkarista. Se on varmasti minun. Tytöt, aika on loppu. Olen valmis katsomaan taidettanne. Emma, se oli siistiä. Tykkään siitä. Entä Mary? No niin, siinä se on. Jokin meni pieleen, Mary. No, Emma voittaa. Saat tikkarisi. Olen paras. Voi, se on niin painava. Ole hyvä. Kiitos. Kokeillaan pian. Niin herkullista. Mary, voit syödä sitä toiselta puolelta? Älä ole harmissasi. Niin, tässä ovat lankkuni. Ne auttavat minua rakentamaan talon. Vain muutama lisää ja... Oho, katso vasaraa. Teen kaiken tosi nopeasti. No, tadaa! Tule, nimeän sinut Clydeksi. Haluatko herkkuja? Olen valmis. Joo, kyllä. Antakaa mennä. Kiitoksia paljon. Minulla on siisti talo. Ei mitään erityistä. Lakkaa kynnet. Minne olet menossa? Okei. Sillä välin maalaan talon. Katso tuota. Kaunis violetti väri. Tää on juuri sitä, mitä halusin. Mutta voin lisätä jotain. Oikein. Minulla on loistava idea. Sienen ja maalin avulla voit tehdä talon tiilijäljitelmän. Siitä tulee todella kaunis. Katso! No, olen jopa hieman väsynyt. Tarvitsen rullan, joka muuttaa kaiken pehmustetuksi matoksi. Tarvitsen ehdottomasti pehmustetun maton katolle. Kyllä. Kisu, mitä sinä teet täällä? Oho, olet sotkeutunut. Anna kun autan sinua. Oikein. Voin käyttää sitä talon koristeluun. Katso näitä lankakeriä. No, hienoa. Me tarvitsemme ikkunaluukut ja lisää yksityiskohtia. Se on kissan tassu. Vau. Minulla on niin loistavia ideoita. Tässä on kaikki. Ei se mitään. Tämä näyttää nyt täydelliseltä. Mitä Maikin koira tekee täällä? Ai, se on minun.
Se on jo siistiä. Ei missään nimessä. Hyvä. En aio jättää sitä noin vain. Tässä on kyltti Benikoiralle. Oikein! Mitä me ensiksi maalataan talo? Minulla ei ole sivellintä, mutta Clyde toi minulle yhden. Kiitos ystävä. Aloitetaan nyt talomme maalaus. No niin, täydellistä. Voi ei, Clyde. Voi ei! Sinä puukotit Sitten maalaa, mutta se ei haittaa. Ja annoit minulle loistavan idean. Meillä tulee olemaan sun tassun jäljet talossa. Clyde, ylävitonen. Vau! Mulla on myös yksi. Vau! Kori täynnä tennispalloja. Haluatko pelata Clyde? Totta kai! Sillä aikaa kun Clyde nappaa pallon, minä koristelen talon. Tämä on täydellistä. Hei! Ja tässä Clydesin lempipallot roikkuvat. Tässä on kyltti. Kaikki tietävät, että se on koiratalo. Joo, olen kiireinen. Kiva kulho vettä ja ruokaa varten. Tehdään pieni uima-allas. No niin, täydellistä. Clyden lempilelut. Clyde, tule tänne. Mitä mieltä olet? Tykkäätkö siitä? Voi Clyde, tule nyt. Tää on mahtavaa. Sinä rakastat sitä, kaveri. Mitä? Ei, lopeta se. Haluatko Kissani katsoa ei häntä? pidä vedestä. Pysytään sisällä. Mutta täällä on niin tyhjää. Ei. Hänellä on jotain mielessään. Koristellaan kaikki. Minun lempi vaaleanpunainen matto. Tykkäätkö siitä? Minäkin. Melkein unohdin, että minun täytyy rapsuttaa sinua. Tässä on erityinen kampa. Siinä se. Älä pelkää. Vau, siinä on paljon allasta. Tehdään kaunis pörröinen tassu. Ja niitä paljon. Vau, tässä voit levätä. Pidätkö siitä? Kokeile. Ja nyt koristellaan seinä seppeleellä, jossa on lempisulkiasi ja pompomeja. Kuinka söpöä. Kaikki on niin pehmeää ja värikästä. Nyt laitamme joitakin simpukoita ja lempivärejäsi. Prinsessallani on valtava kokoelma niitä ja paljon vaatteita. Tämä on niin kaunista. Siinä kaikki. Oi, kiitos. Tiedätkö mitä? Pukeudutaan hänet. Olet maailman kaunein kissa. Kaikki sisällä on kaunista. Kiitos. Meidänkin täytyy tehdä jotain. Hyvä on. Minulla on loistava idea. Olet täällä. Mahtavaa! Koristellaan huone! Aloitan lattian kanssa. Laitan pehmeitä sinisiä laattoja. Tietenkin pidät siitä. Nyt meidän täytyy lisätä hieman valaistusta. Se näyttää todella siistiltä. Vau! Upea! Tuo olet sinä ja vauvasi. Ja nuo ovat jalkasi. Emily, siistiä. No, hyllyjä ja leluja. Kaikkea mitä tuot mukanasi. Katso noita rivejä, kaveri. Tule, löydä se. Hyvä poika. Laitan haluat? palasi tähän. Lepokoita. Ja televisio. Clive, tule. Rapsutan sinua. Katsotaan televisiota yhdessä. Vau! Katso mitä meillä on täällä. Ohjelma lapsista. Voi! Anteeksi, Clive! Anteeksi! Keinuun! Oi, nyt on paljon parempi. Okei? Täydellistä. Nyt tarkoitat, ettei Voi, tätä kaveri. kannata katsoa. Voi! Meikkini! Voi!
Tänään on kissani syntymäpäivä. Miten saatoin unohtaa sen? Juhlitaan! Olen jo valmistanut kaiken. Voi, se on niin upeaa! Hyvää syntymäpäivää sinulle! Oi prinsessa, voit esittää toiveen! Tämä on ensimmäinen Onneksi olkoon! Pidätkö siitä? Näen ilmeestäsi, että olet uskomattoman tyytyväinen. Mutta Mike ja Clyde ovat niin surullisia. Okei, kutsutaan heidät. Mike, tule käymään. Oikeastiko? Clyde ja minä tulisimme mielellämme. Hei, Francis, hyvää syntymäpäivää. Tämä on sinulle. Juuri saimme sen kiinni. Oh, kiitos. Se oli Clyden idea. Kuka lietsoo riitaa? Kukaan ei ole tuulella. Keskiviikko. Voi haiseva valkosipuli. Vampyyri pelkää ehdottomasti. Joten zombi nuolee sitä. Keskiviikko ei saa mitään. Ja vampyyri ottaa haukun. Voi ällöttävää. Se on 3, 2, 1, mene. Luuletko? Bingo. Minulla on hieno idea. Wednesday. Katso minua silmiin. Sinun pitäisi syödä valkosipulia minun sijastani. Wednesday. Sinun täytyy syödä valkosipulia. Syödä. Sinun täytyy laittaa sormesi vampyyrin korvaan. Sairas vampyyri. Tässä on sinun rangaistuksesi. Oi, se on kamalaa. Hei, tuo tuoksuu hyvältä. Keskiviikko? Hei, vai mitä? Keskiviikkona voimme ehkä vaihtaa kortteja. Korre? Ai, mikä on? Liha on syljessäsi. Leikkaan palan. En varmasti syö enempää kuin sen. Vampyyri, tämä on sinulle. Tarvitsen laudan. Mitä helvettiä? Pau! 220 volttia. Hienoa. Se on täydellistä. Nyt hieman pippuria ja suolaa. Upeaa. Kokeillaanpa. Ota avaimet. Avataan se yhdessä. Mitä meillä on tällä kertaa? Sateenkaarikakku. Katsotaan kortit. Ota 7. Vampyyri ei voi purra. Miksi Daily on... Sinulla ei ole mitään. Otan sitä myös. Nuolee. Viittaa. Tiedätkö mitä? Voi ei. Kieleni. Syö Vampyyri. se mielihyvin. Kokeilen. Zombia. Jätä minut rauhaan. Pilaat ruokahaluni. Ei. Vaikka, tiedätkö, haluan palan raakaa lihaa. Olipa hieno päivä. Dialite. Ihastunut.
En ole koskaan syönyt mitään parempaa. Kiitos. Voi hyvä. Mietin, mitä meillä on tässä kierroksessa. Vampyyri aikoo nuolla sen. Zombi ottaa haukun. Sinulla on tuuria. Ja Wednesdaylla ei ole mitään. Hän on jopa iloinen. Aloitan ensin. Tuore verinen aivo. Rakastan sitä. Zombi, tule jo. Se on itse asiassa eilisen verta. 6 plus... Tää aivot ovat niin suuret. Ne kuuluvat jollekin Anna älykkäälle mennä. ihmiselle. Tehdään tämä. Miten herkullista, erittäin maukasta ja tuoretta. Tunnen oloni oudoksi. Kuivataan itseni nenäliinalla. 2 plus 2 on... en tiedä. Odota, luulen, että se on 5. Olen Mitä? Ai, eikö se ole oikein? Ai, ota kulho. Tällä kertaa meillä on jotain mahtavaa. Ai, se on koiran ruokaa. Zombie. Se on outoa. Wesleyn täytyy nuolla sitä. Vampyyri ei saa mitään ja zombie ottaa haukun. Se on hienoa. Zombie. Se ei maistu hyvältä. Okei, aloitan ensin. Minun tarvitsee vain nuolla sitä kerran. Se näyttää kauhealta. En ole koskaan syönyt mitään pahempaa. Puhdistan hengitykseni. Zombie, nyt on sinun vuorosi. En tee sitä enää. Ai niin, vau, mahtavaa. Lisää ja lisää, suoraan suuhuni. Herkullista. Ai, tiedätkö mitä? Lisään maitoa. Tämä on oikeasti uskomatonta. Hienoa. Parasta. Paras, mitä olen ikinä saanut. Minä pidän siitä. Voinko nostaa kupua? Avasin sen joka tapauksessa. Nuudeleita. Katsotaan kortteja. Feikki? Ei. Minä nuolen sen! Minun pitää ottaa. Meidän pitäisi aloittaa... Kanssani. Olen 450 vuotta vanha. Olen vanhin. Ja tämä on hyvä. No, keskiviikko. Oi ei! Aloitetaan. Nämä nuudelit näyttävät epärealistisen herkullisilta. Vampyyri. Nuolit kaiken nopeasti. Voi ei! Suuni on tulessa. Vampyyri, miksi et sanonut mitään? Keskiviikkona! Autan sinua keskiviikkona! Minä! Tehdään tämä! 20 Tallessa keskiviikkona. Sinun ei tarvitse tehdä tätä enää. Katsotaanpa, mitä meillä on tällä kertaa. Halusin ottaa huhuraa! Nyt voin maistaa ranskalaisia perunoita. Kuolasin! Olen kuin sinä! Yäk! Au! Katso! Eikö oikein hauskaa? Nyt kokeillaan sitä. Oi, vitsit! Herkullista! Ystävät, tämä on hyvää.
tehdään vielä yksi kierros. Voi ei, se on sitruuna. Se on inhottavaa. Zombin täytyy nuolla sitä. Se on hapanta. Vampyyri haukkaa. Ja Wednesday ei saa mitään. Mahtavaa. Tehdään tämä. Aloitetaanko minusta? Selvä. Minun täytyy nuolla sitä. Ei hapan ulkopuolelta. Voi. En voi hengittää. Tukehtelen. Me autamme sinua. Mikä kuvottava asia! Onko teillä ruokaa 11 täällä? Voi anteeksi Wednesday, mutta zombit kuolaavat joka haukkauksella. No niin, ajatellaanpa. Läimäyttäen kasvoillani. Nyt puristamme mehun ulos. Siinä kaikki. Se on hapanta. Aiotko oikeesti, että juon kaiken? Selvä, minä voin hoitaa Voi, sen. se on hapanta. Koko naamani on krampina. Älä naura minulle.